Joo, siis sanotaan nyt näin, että vuosi 2019, niin se jäi historialliseksi. Meikäläiseltä vietiin tosiaan lähes 100 tonnia omaisuutta ihan tollain vaan näiden rikollisten toimien kautta. Ja siellä oli kaiken näköistä sitten myöskin erilaista virastoa ja oli ongelmia näiden aurinkopaneeleidenkin kanssa ja kaiken näköistä siinä oli tämmöistä. En mä nyt sen tarkemmin tässä erittele. Mut nyt mennään masetilla ja ollaan pistetty viidakkoa sileeksi. Nyt alkaa hommat etenemään. Husut alkaa paukkuma, kohta saa sähköt aivan ilmaiseksi ja kaiken näköistä muutakin kivaa ja kehittävää. Uuden vuoden kunniaksi on vähän glaseja vaihdeltuna. Joo, tosiaan nyt katsotaan tämmöistä flat-teoreetikkojen haluamaa materiaalivaihteen vuoksi. Normaalistihan flat-teoriat väittää maapallon muodon olevan kolikko, mikä sitten tarkoittaa sitä, niin kuin tästä nyt näemme, että kun kolikkoa kallistetaan, niin sitten tulee kissasilmä. Ja sitten kun se kallistetaan, niin se on levy tämmöinen. Näitähän kuvioita me emme taivaalla näe, vaan aina vaan pallo. Miksi ihmeessä? No se johtuu tästä yksinkertaisesti. Mulla on tässä muuten karttapallo itse asiassa, sitä varten hommattuna. Vaikka karttapalloa kallistetaan mistä kulmasta tahansa, niin se on aina vaan pallo. Täysin toisin kuin kolikko. Tää on yksi ihan keskeinen. Mä laitan muuten tohon. Sitten muuten taidetaan mennä eteenpäin. Oli sukkeva Finnbulletti tekee muuten näitä. Tää on juuri hyvä tommoisiin nokkospuskihin ja tommoisiin. Vesakkoa mä rupen kokeilemaan, että jos sais vesakkoa nurin tällä. Vähän muutakin vesakkoa kuin tätä illuminaattien nostattama. On se teräväksi pistetty. En mä tiedä, terävä on. ja mennään muuten sitten eteenpäin. Nousua nousua vuodelle 2020. Ja sen takia teeman kunniaksi mulla on sitten tämä, nämä lasitkin, niin kuin näette. Ja kultakehyksi. Nyt ei enää tyydytä edes hopeeksi. Ja mennään ympätympä. Kunnon valo. Noin, nyt on kunnon valo. Jee! Yeah. Joo, tässä on nyt tosiaan tämä pääpallo. Ja katsotaan nyt sitten tämä maanpiirikäsite. Maanpiirihän ei ole suora, vaan se on nimenomaan kaareva lenkki, siis ikään kuin sormus, niin kuin näemme. Sen takia se kaareutui meidän seljän takana horisontissa aina yhti. Ja nyt kun me pistetään tämä, katsotaan nyt kun mä näytän teille. Tässä on nyt kaksi versiota. Tässä on nyt tämmönen valheellinen maanpiirikäsite, mikä on niin kuin tää lattia kolikko. Kolikkon malli. Ja se katsotaan, kuinka se käytetään, jos me liikutaan maanpiirissä niin kuin tällä horisonttikuvalla, mitä flat-teoreetikot heittää. Ja niin kuin näemme, niin tällä reunalla se taipuu D-malliseksi joka puolella. Tämä maanpiiri horisontti. Eli täältä pitäisi aina löytymään täällä tätä alapuolelta olevalta alueelta tämmöinen D-mallinen näkemys tältä alueelta. No nyt taas vastaavassa, kun me pistetään tämä sama kolikko pistetään tonne maapallon päälle. Näemme, miten se käyttäytyy siellä. Mittasuhteet niillä on vähän viitteellisiä, mutta ei se ole tässä tärkeää. Ja hei! Jaa. Ja hei tosiaankin, niin nyt pistetään nelaamme risaseksi oikein Jusun tyylillä. Otetaan mekariske ja hommattiin oikein kunnon nippu näitä tähtisarjetikkuja. Meikäläinenkin yli 60, niin mä saan jo käyttää näitä hirvittävän vaarallisia tuotteita.
Mä en uskalla ottaa niin kovaa riskejä kuin Juusu otti, että Juusu poltti kaksi, kun mulle riittää yksi. Pistä tästä oikein röyhyttäen. Jää! Yeah! Nyt palaa. Pistä tässä vähän punaisemmaksi, eikun pimeämmäksi. Aha, saa näkki rupee oikein. Jää! Yeah! Ja vuotta 2020 juhlitaan oikein raakalla kulttuurillilla otteella valojuhlan kunniaksi. Nyt alkaa maailman muuttumaan. Ydinvoima alas. Tuossakin esimerkiksi pistetään Etelä-Amerikan päälle pyörimään tämä kolikko, tai siis renkaus, niin näemme. Ihminen näkee aina pallolla, on se missä tahansa, vaikka täällä Antarktisen puolella. Itse asiassa otetaan tämä pois, täältä tämä pallo, niin saadaan näkyvin kunnolla. Niin tämä on tosiaan täällä Antarktisellakin, täällä on siis pohjoisnapa. Niin täälläkin se käyttäytyy aina samanlaisesti. Nyt kun se mennään tänne Antarktiksen puolelle. Niin huomaamme, että tämähän on vaan tämmöinen pikkuinen pläntti, eikä mikään renkas. Niin sielläkin se käyttäytyy. Koko ajan tämä renkas näyttää meidän horisontista aina saman kuvion. Missä tahansa pallon kohdalla ollaan. Näinhän ei toimi. Näinhän se homma ei pelaa kolikon keskellä. Eilen suljettiin, oli se ei... Ringhalsin ydinvoimalla Ruotsissa nopeutetussa aikataulussa. Tuolla oli Ruotsista tullut Hakalolille ilmoitus, että hän on kaveri, mikä 35 vuotta ollut Ruotsissa. Ja kiitos hänelle. Hän sanoi, että Ringhalsi ja Forsmarkin laitoksia ajetaan alas nopeennetunsa aikataulussa. Ja sanoi, että Ruotsi on päättänyt ajaa loputkin ydinvoimalansa alas. Ja katsokasko niitä. Putsata niitä reaktoreita, niin kyllä alkaa näkymä suomalaisessa aamutaivassa myöskin seuraukset. Mä en tiedä, välittyykö nämä värit teille, mutta katsotaan nyt toivottavasti välittyä. Eli punaisuutta piisaa, on metallihohtoa, niin kuin näette. Kyllä on punaisuutta. Nyt ainakin kamerassa näyttäisi olevan. Tämä on sitä hapen ionisaatioväriä, mitä tässä on, ja näette typen sinistä ionisaatioväriä. Sitten on tätä teräksen harmasta chemtrailasmyrkkyä tuossa. Aika upeasti ainakin tässä näytössä nyt näkyy tuo väritysmuutos tässä. En tiedä, kuinka hyvin se sitten välittyy kameraan. On tosiaan raakaa. Raakaa plutoniumia ilmassa. Kyllä näkee, että kyllä Ruotsista tuulet. Olkoonossa on sama tilanne totta kai. Eihän ne mitenkään poikkeutu sitä. Ja näette, niin kuin näette, niin aika paljon tuulema on ruvennut. Se puut heiluu. Eikä tämä on kylmä tosiasia tällä hetkellä. Terästä ja plutoniumia ilmat täynnä. Se on nyt 31. päivää 2019, eli vuoden viimeinen päivä. Uudenvuodenaatto menossa. Ja mennään eteenpäin. Nää on niin kuin ihan oleellinen eroavaisuus. Ja sitten katsotaan vielä yksi asia tässä. Tässä maapallossa on tämä kallistuskulma. Tästä pistää sitä näkyviin vaikka noin. Kun se ottaa nyt sitten aurinkovarjo. Ehkä mä... No juu. Joka tapauksessa niin kun näette tämän varjon muodostuksen, kun se muodostuu näin. Kun aurinko tulee täältä näin. Ja tämä kallistuskulma on juuri nimenomaan. Täällä on sitten nämä asteikot, mikä menee se kallistuskulma päivän tasajalta ja tänne näin. Se tarkoittaa juuri sitä, että missä kallistuskulmassa tämä varjo muodostuu tänne maapallon päälle. Niin tätä juuri mitataan aurinkosuhteessa.
Ja täällä on sitten päällä on pohjan tähti ja eteläristö tuolla alhaalla. Täällä näin. Tämmönen kuvio. Joo, niin. Eteenpäin.